Eli mä lähdin äsken tänne tallille ja mä heräsin joskus 8 aikaan ja kello oli äsken, tänne kun mä tulin niin kello on kohta vissiin täällä 9. Ja täällä on näköjään ollut joku vähän siivoamassa ja ehkä vähän kuvaamassakin, kun tuolla on kamera. Mä ajattelin nyt vähän enemmän siivota täällä. Että mä siivoilen täällä ja näytän sitten lopputuloksen, mitä tästä tuli. Eli tämmönen nestit tuli. Siirsin ton valkoisen jutun tonne ja joo. Mä rupean tässä vähän siivoilemaan karsinoita, niin mä vien noita poneja tonne laitsalle. No mä ajattelin tästä ekaksi viedä vaikka ton Dreamin, niin se ei sitten panikoi, että se ei pääse sit mukavassa laitsalle, kun tekee sitä, kun jos joku muu viedään eka, kun se luulee, että sitten se ei pääse laitsalle, mutta mä vien sen nyt sitten eka. Nyt toi Dream on tuolla, niin mä vien nyt noin muutkin sinne. Nyt kun tuolla on kaikki tammat, niin siivoan noitten tammojen noi karsinat. Ja sit kun mä oon siivonnut ne, niin mä joudun hakemaan nää tammat ja laitan sitten orit ja ruunat tänne, niin sitten mä siivon niitten karsinat. Eli nyt kun mä oon siivonnut noi karsinat, niin mä menen hakemaan noi hepat tuolta täältä näin ja haen tuolta ton riimun narun, niin mä voin sitten hakkeen noi pois tuolta. Ja tässä on taas tommonen maassa, niin nostetaan se pois siitä. Ja otetaan taas Dream ekana, niin se ei luule, että se joutuu olla taas yksin. Voin nähdä tosta vaikka yli. Ja siis mä pidän riimillä tätä riimua melkein. No, riimillä pidetään tätä riimua, kun sulla on sellaisia juttuja, niin me mennään nyt sitten täältä pois ja kuvaan varmaan sitten, kun me tuon noi pojat laitsalle. Eli nämä pojatkin on täällä laitsalla ja noihin kuvata, kun mä vien niitä, mutta ei se nyt varmaan haittaa, missä se lippe on. Mä asun tuolla piilossa. Joo, eli nyt mä rupean siivoamaan näitten karsinoita. Nyt kun mä siivosin sen, niin oikein noi pojat sais olla vielä, kun noi tammat oli vähän enemmän aikaa. Mä en kuvannut hirveästi silloin, kun tammat oli, joten nääkin saa nyt olla sit vähän enemmän aikaa. Mä voisin nyt käydä tekemässä noita ruuan ja katsoa liikutuslistan. Että sillä tavalla tehdään nyt. Joo. Tässä on tää liikutuslappu, eli amppuja Ristoon ja liikutettu. Mä liikutan sit varmaan mellun. Eli mä en nyt kuvannut sitä, kun mä harjasin ja tälleen, mutta joo. Ja tällä mellulla on siitä oudot suitset, että silloin vaan toi turpajuttu. Kun en tiedä miksi, mutta sillä on nyt vaan semmoset. Mä koitan kuvaa silleen, että mä en ole täällä selässä, niin mä hommaan jotain kuvaajia tai jotain. Keksin itse jotain. Joo, mä en saanut ketään. Miten mä joudun nyt tekemään näin, että kuvaan tälleen. Toivottavasti täällä näkyy jotain.
otan tästä selästä vielä vähän tätä kuvausta, niin tosiaan kun mä en saanut ketään kuvaamaan, niin sinänsä tää on vähän jännä, mutta pahoittelen. Lopetaan. Tekee tätä koko ajan melkein. Nyt se heiluttaa päätä, kun mä oon laistanut martsariin. En mä nyt jaksanut laittaa sitä, niin lopetaan. Käyttää näitä hyväksi. Näitä, mitä pystyy tehdä. Lopetaan. Joo, tää liikutus oli varmaan tässä näin, että se ei tarvii hirveästi